Joten kuka tämän idean oikein kyhäsi? Minä! Sinä? Niin, minä! Minä! Minä myös! Arpeggio, herää! Mitä nyt? Sinä vain sanoit, sen kerron seuraavassa jaksossa, ja sitten vaan nukahdit. Aivan niin. Näyttää siltä, että SPM:ää tehdään niin suurella aikavälillä, että sinä ehtii jopa nukahtaa. Joten miten sä edes pääsit tänne? No käytin alaiseni suihkureppua, okei. Joka tapauksessa autan teitä tuhoamaan Niilan. Tarkoitat varmaan Niiverkin. Ei, pelkkä Niila riittää, kiitos. Ei millään pahalla, Arpeggio, mutta me ei tarvita sun apuas. Meillä on jo omat aivot ja sen nimi on Pena. Vai mitä, Pena? Turpa kiinni, purkkapallo. Voin olla pyöreä ja punainen, mutta mä en ole. Ei hetkinen, tämähän nyt kuulostaa ihan loogiselta. Ehkä minä olen purkkapallo. No mikäs Penaan nyt on mennyt? No, minä olen nimittäin lähettänyt Penalle basilikaa. Mitä? No mutta kun minä ajattelin, että jos minä tuhoaisin aivot, niin voisin tuhota myös kainalon. Hei! Ei haukuta kainaloita siinä. Kyllä kainalokin on ihan tärkeä ruumiinosa. Niin, onhan kainalo hyvin erikoinen ruumiinosa. Sillä on yksi erikoisuus. Ai on vai? Mikä? Se on ruumiinosa, joka kukaan ei haluaisi olla. Joten onko meillä diili? Autanko teitä tuhoamaan yhteisen vihollisemme? Hyvä on. Nyt suunnitelma. Tässä ilma-aluksessa on 4 moottoria, joten meidän täytyy tuhota 3 erillistä generaattoria ja 1 generaattori, joka kestää mitä tahansa, paitsi tynnyreitä. Vastalause. Miksei me vaan räjäytetä koko ilma-alusta? No on minulla täällä itse tuhonappikin jossain, mutta minun täytyy ensin löytää se. Joten pojat, katsokaps tätä. Tämä on ympyrä. Wow, hidasta älykääpiö. Ympyrä? Mitä hiton muinaista nörttikieltä tuo on? Ja minullahan ei ole nyt aikaa puhua sinun kanssasi. Terve taas. Minä voin kertoa sinun tehtäväsi. Mutta miksi minä näytän ihan leekopalikalta? No piirtäjät näköjään kyllästyivät tekemään enempää. Sen takia minunkin suuni on pelkkä musta neliö. Saamarin laiskurit. Ensin pitää odottaa 3 kuukautta seuraavaa jaksoa. Ja sitten pitää vielä tyytyä tämmöisiin mustiin neliöihin. Minun puolestani saavat vaikka painua Turkuun. Mutta Sly, ei tuollaista taas sanoa kenellekään. Okei. Joten mitä mun täytyy tehdä? Pitääkö minun taistella jättirobotteja vastaan vai tasapainotella Varasta avaimia. Juu. Siis, me ollaan nyt viimeisessä kentässä ja sinä pyydät minua niinku varastamaan avaimia. Niin, mutta joku vartija on selkä seinää vasten. No sitten mä tietenkin käytän soittorasiaa vai mikä sen nimi tässä sarjassa nyt olikaan. Me ollaan viimeisessä kentässä ja sinä käsket minun varastamaan avaimia. Seuraavaksi voit tehdä keikaksi vaikka, että hyppää tuplahyppy. Niin, mutta yksi tyyppi on selkä seinää vasten. Okei, mä meen. Okei, Pena, mene sisälle, niin homma pelittää. En taatusti mene. Mikset? Minun täytyy kertoa kansalle SPM:stä. No siinä tapauksessa. Niin, kertoa SPM:stä, että se on ihan paskasarja! Mitä? Miksi? Koska siinä on ihan paska kuvallaan. Puhumattakaan äänenlaadusta. Tydydydyn. Okei, vähitellen minusta alkaa tuntua, että Arpeggion lähettämät paskalähetykset eivät olleet hyvä juttu. Nyt mun on päästävä koneelle. Aion pelata Sly 2 osoittaakseni, että se on ihan paskapeli. Mutta Pena! Mitä? Ethän sinä voi pelata Sly 2, koska tämä on Sly 2.
No minä pelaankin Sly 2 olevaa demoa Ratchet & Clank 3. Uno! Tehkää tilaa Murraylle, koska hän on niin lihava. Moi Arpeggio. No mikä on hätänä? No mä en saa Penaa tekemään tehtäviä loppuun. Kummaa. Vaikka Pena onkin käyttäytynyt oudosti näiden viimeisimpien jaksojen aikana, niin ei hänen silti noin oudosti kuulisi käyttäytyä. Mutta nyt Pena on ihan täydellinen paskiainen. Suorastaan vaikea henkilö. Mitä sanoit? Vaikea? Niin, vaikea. Katsotaanpa mitä Pena tekee tällä hetkellä. Voi ei! Pena imee vaikeustynnyreitä! Vaikeustynnyreitä? No niin, mistä luulet, että videopelien vaikeus tulee? Paska on saanut hänen aivoihin sekavuustilan, ja nyt hän imee vaikeustynnyreitä. Hänestä on tullut vaikea henkilö. Sen takia nämä tehtävät ovat niin helppoja tässä viimeisessä kentässä. Koska se Penan saaminen tekee ne jutut on se vaikeus. Mutta mitä me tehdään nyt? En minä tiedä. Vaikeat henkilöt asuvat vain hotelleissa. Haloo? Onko tämä hotels.com? Haluaisin tilata huoneen. Voi ei. Hän aikoo tuhota koko sarjan. Ehkä voimme käyttää Penan nettiriippuvaisuutta hyväksi. Hän voi olla vain paskiainen, mutta hän myös käy netissä. Joten kuuntele. Supi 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 supi. Miten supikoira auttaa meitä? Ei, kun tämä on kuiskintaääni. Aha. Supi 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 supi. Vampires are alive. The legends have to survive. We'll never come undone. Murray, Pena ei suostu tekemään tehtäviä, joten me voidaan suorittaa meidän oma tiimikeikka. Okei, kerro vaan mitä mun täytyy tehdä. Tuhoa 3 monitoria ja se on siinä. Voi, enpä usko. Kuulostaa melko vaikealta, kun en mä ole heitellyt muuta kuin joka kentässä. Ihan oikeasti, miten mä selviydyn tästä haasteesta? Kyllä, sun pitää vielä avata vielä joku ovi. Oi herran pieksut, miten on vaikeaa. Miten noita tavaroita nostettiinkaan? No ympyrä näppäimellä. Sitä se Arpeggio on
Ympyrä varmaan tarkoitti. Okei Sly, ota tynnyri ja vie se moottorin luo. Miksi? Että se räjähtäisi. Okei, odota! Tynnyri ei yksin riitä. Sinun täytyy myös ottaa loisteputkia mukaasi. Miksi? Että näet eteesi. Miksi tässä aluksessa edes on mitään dynamiittia? Koska minä tykkään tiputella dynamiittia ihmisten päälle. Ei kun siis eläinten. 'Cause I'm TNT, I'm dynamite. TNT, and I win that fight. TNT, I'm a power load. Tätä moottoria tuskin kukaan enää käyttää. Haloo, onko sulla kiire? Nimittäin mä vaan ajattelin, että joskus voisit hilata ahteris tänne.